Hyvää päivää, katso, täällä on Fanta 97 ja Fanta 97. Ja tänään ulkomökki unboxaus, täällä on tämmönen rikkinäinen lelu, jonka takia en tiedä, kysykää kaverilta. Ja sitten tässä tehdään näin, ärsyttääkseen kavereita. Sitten lähtee tulla nokea, laitetaan sitä käsi. Sitten tommonen grilli. Sitten täällä tämmönen kaveri, kuka haluaisi pelata puhelimella, ei oo enää aikaa. Ja sitten tässä on tää ulkoota. Niin tää on aika tämmönen siisti. Tässä on tommosia muitakin kämppiä. Niin tää on tämmönen joka puolelta. Sitten tässä on tää etuosa. Tämmönen. Sitten tossa on toi grilli. Se on aika siisti. Sitten tässä voi ottaa tän ja kaapit tätä pois. Sitten jotkut irrotetaan hiekkaista. Tässä voi vaihdella tätä ja heitellä. Tässä on tämmönen ihana pikku piha. Ja eikös muuta? Ei tässä oo muuta. Heippa! Nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!